taas lähtee. Jos nyt vammo. No niin. Taas se. Lol. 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 Onkohan sillä tota sniku ammu punainen. Punainen. Ei oo. No. Vittiks venaa, mä haluan jättää tota jälkeen. Jätä vaan, ei sillä mitään vaaraa. Mä knokkasin kaks pelaajia. Lifeline crack tulee sun vasemmalta. Tosta lähtee klippi. Joo, mä en tiedä mitä tapahtuu, mä en osu yhtäkään mun wingman. Joo. Mä oon näköjään yksi niistä. Shit on! Tää demo over itse. Kräkätty. Stukkasi! Stukkasi. Jäi. Vittu, et tuli tarkka.